ennallistamalla elonkirjoa ja monimuotoisuutta. Luonto köyhtyy hälyttävää tahtia Suomessa ja maailmalla. Luonnonsuojelun lisäksi meidän tulee palauttaa elonkirjoa kohti alkuperäistä kukoistusta. Virtavesikunnostus vapauttaa jokia ja koskia vaelluskalojen kutupaikoiksi. Metsien ennallistaminen saa metsät vahvemmiksi sekametsiksi, jotka kasvavat hyvin, tukevat monimuotoisia ekosysteemejä ja kestävät ilmastonmuutoksen rasituksia. Myös soiden ennallistaminen palauttaa luonnon ekosysteemejä ja torjuu ilmastonmuutosta. Ennallistettu suo toimii ajan saatossa hiilivarastona ja nieluna sekä lisää monimuotoisuutta. PK-yritykset ja kunnat voivat osallistua ennallistamishankkeisiin osana vastuullisuustyötään. Ennallistamalla voidaan toteuttaa ekologisen kompensaation hankkeita ja samalla lisätä luonnon virkistysarvoa. Ennallistamiseen on saatavissa rahoitusta. Ole osa ratkaisua.